Hei, ja oikein paljon tervetuloa ensimmäiseen pelivideoon, minkä olen tehnyt. Tänään pelataan Minecraftia, tää on ensimmäinen osa. Ja toinen tulee heti huomenna. Lähdetään aloittamaan maailma. No niin. No lähdetään tästä eteenpäin jatkamaan. Aloitetaan niin kuin ihan juuritasolta tää homma. Ja siis tavoitteenahan meillä on läpäistä Minecrafti 100% läpi. Eli tää voi vierähtää vähän aikaa, koska tullaan rakentamaan myös tätä maailmaa. Eli omaa paikkaa tänne näin. Eli jonkun aikaa jo voi vierähtää tässä hommassa. Sitten me otetaan ensimmäisenä tosta pikakse. Tää puhua, ketä nyt vittu onkaan? Joku kuitenkin. No niin. Mä en tiedä, onko aika jo elänyt ohi Minecraftin ihmeellisen maailman, vai onko tälle vielä katsojakuntaa. Mut sehän nähdään varmastikin 20 ensimmäisen jakson aikana. Ja voidaan todeta, että kannattaa meidän jatkaa yhteistä matkaa tällä saralla. Tosta noin kivi ja tosta noin ja sitten uuni. Me voitais vielä jotain muuta puuttuu. Noin. Ottaa kirves tohon noin. No, ja lähdetään tutkimaan tota maata, missä me ollaan. Me tarvitaan ruokaa. Niin tänne on tullut niinku kilpikonnia viime näkemässä. Mä en oo tätä pelannut niinku puhutaan pariin vuoteen. No. Tai oikeastaan 1,5 vuoteen, jos ei lasketa, jos lasketaan noin serverit mukaan. Tää on niinku tällaista junglemaasta. Hirveen näköistä mesta. En tykkää yhtään. Laitetaan tosta nyt kuitenkin vähän musiikkia. Ja hei, semmoista hommaa, että videoilla tullaan lukemaan kommentteja. Eli aina luen kommentit ja sitten päivitellään, että mitä niissä kerrotaan ja onko niissä vinkkejä tai jotain muuta vastaavaa. Tosta meillä on ruokaa. Tosiaan en oo mikään mestari ollut tässä pelissä koskaan. Mutta nythän on hyvä lähteä tätä harjoittamaan. Mitäs nää on? Kaakaopavut. Jaa. Tällaisia. Sittenhän mä lähdetään milloin
Meillä on ruokaa. Täältä kuuluu nyt jotain. En tiedä, onko täällä mitään. Mutta jossainhan täällä luola todennäköisesti. Lähdetään nyt kuitenkin vielä seikkailemaan. Näinkin lähden. Se ei ollut nyt sellainen luola, mitä minä nyt tarkoitin, mutta... Ja kertokaa ihmeessä, mitä te haluatte nähdä tällä kanavalla. Mitä pelejä. Ja ennen kaikkea, että haluatteko Minecraftissa jotain erilaista sisältöä jossain servulla, saa ehdottaa. Ja olen kaikille avoin. En ole itse uskonut vielä, sanotaan, no en ole se viikko sitten uskonut, että lähden tekemään Minecraft-pelisisältöä, mutta eihän se ole kun niin sanotusti jokainen ajasta ikuisuuteen ja niin edespäin. Ja onhan tää nyt muuttunut ihan todella paljon. Nyt niinku viime näkemästä tuntuu, että on ihan eri peli kuin esimerkiksi pari vuotta takaperin. Enkä tiedä, onko huonolla tavalla. Täällä on kuitenkin paljon erilaista sisältöä tullut mun käsittääkseni, mitä ei ole ennen ollut. Mitä mä en edes tiedä. Saa nähdä, tuleeko tää koska pihalle tää jakso. Sitäkin arvaillaan vielä. Kyllä minä otan nyt tuolta vesivelooni lisää tuolta. Nyt kun meillä on mahdollisuus. Ei kato. Tää on jackpotti. Tehdään noin. Kanavan alkuperäinen tarkoitushan oli nimenomaan aihesisältö. Eli olisin tehnyt aiheista erilaisista videoita, mutta sitten ajattelin, että miksei lähdetä kokoelmaan niin ihan pelisisältöä, ihan lähdetään sinne juuritasolle ja lähdetään katsoa, että onko tälle kysyntää. Raaka kupari. Mitähän tosta tehdään? No, sen näyttää aika. Joku mulle kertoo varmasti, että mitä tehdään kuparilla. Tuolla on rautaa. Sen verran minäkin tiedän vielä tästä pelistä. Sitähän mä en myöskään tiedä, onko tää muuttunut kuinka vaikeaksi, että totta kai
videota tullaan leikkaamaan tylsiä kohtia pois, eli kun kaivetaan tyhjää tai rakennetaan samaa, niin nopeutetaan. Totta kai jos työ haluatte, että näitä ei leikata millään tavalla tai tehdä mitään muuta, niin absoluutti, käy kyllä. Sitten me tehdään niin juuri kun te haluatte. Jos te haluatte puhdasta sisältöä ilman leikkausta, onnistuu. Raakarauta. Niin nää pitää nyt niin kuin sulattaa, mutta tääkin on raakakupari, eli todennäköisesti sekin pitää niin kuin sulattaa sitten. Mitäs täällä on, kun täällä paistaa niin kuin, ei tuolla on kaalia. Mulla ei oo, eikö tuolla? Noin. Noin ikään. Katsotaan, että minne me majoitutaan. Minne tehdään kämppä niin sanotusti. Ensi alkuun nyt mainataan niin materiaalia. Ja kohdia pitää olla. Noin. Eli tänäänhän on niinku perjantai, kun mä tätä kuvailen. Ja todennäköisesti editoinkin tänään. Katsotaan, että kauan siinä vierähtää aikaa. Koska on kuitenkin tyylisiä kohtia nyt ainakin ensi alkuun leikata pois. Hei, tuolla on koolia lisää. Tämä kooli toivottaa kaikki tavoite. Ja videoiden pituudestakin saa kommentoida, että haluatteko puolen tunnin pläjäyksiä vai 20 minuutin vai 10 minuutin. Totta kai nämä voidaan leikata sitten sen kokoisiksi kun haluatte. Itse tykkään pidemmistä videoista, joten tämä ensimmäinen tulee olemaan puolen tunnin mittainen 40 minuuttia. Totta kai leikataan ja katsotaan, minkä pituinen tulee. Koska eihän mä viiti sellaistakaan videota julkaista, missä ei puhuta mitään. Tai sitten, jos työ haluatte sellaista videota, missä on vähän hiljaisempaa, niin se onnistuu. Ja tässä voi tulla vähän toistoa sanoissa, koska eihän mä mitään niin sanotusti esikäsittelen näitä, että mietin, että mitä mä puhun ja niin poispäin, paitsi ne kommentit sitten, mitä luetaan videoilla. Ja totta kai päivitellään muutenkin, miten kanavalla menee ja kaikki tällaiset nyt on eri asia. Ja mitään tietoa ei ole, että miten tämä menee niin kuin nykypäivänä. Mitä kaikkea tähän on tullut uutta? Hyi saatana. Mitä mä näen? En tiedä. Mä en niinkun... Nyt ei kuulu musiikkia. No. Pitää katsoa. Laitetaan omat taustamusiikit tähän näin sitten. Videolle. Mitä mä olin tekemässä? Niin tällainen. Sitten me voidaan ottaa tosta. Sulatetaan rautaa. Saadaan rautaset välineet.
aika pitkään mä jaksoinkin kivimiekalla ja hakulla. Noin. Joo, niinku... Aha. Tää kattoo nyt sitten, että miten tää menee, että... Miten me tehdään? Mut sen verran me ainakin tiedän, että nyt me tehdään tosta hakkua. Sitten parempaa miekkaa. Periaatteessa me voitaisiin ottaa suoraan parempi kirves. Päästään nopeampaa liikkeelle. Noin. Mitään käsitystä ei oo, että mitä kaikkea uutta tähän on tullut. Tästä on täällä on niinku nyt timantteja, seikkailuja. Täällä on niinku jotain ilmapalloa. Onko se lintu? Achievementit olisi tarkoitus kanssa saada niinku tehtyä. Ainakin suurimmaksi osaksi. Noin. Paljonko näistä tulee nyt? Mä piti kaikkea tuhlata. Noin. No niin, tähän mä ei tarvita. Noin, joinks. En tiedä tehdäänkö pampulla mitään. Vehnänsiemille ei tehdä toistaiseksi mitään. Hoivyheinillähän me tehdään jotain. Virkkopuun taimi. Ei tehdä mitään. Eikö se ole 8, mitä tohon tarvii? Panssari nimittäin voitais tehdä. Tosin me saatais kyllä. Ei me saada. Tehdään panssari. Oi. Sitten me lähdetään takas maan pinnalle. Tämähän oli kuluttunnuitten kulut. Täällä ei pitäisi mitään olla enää. Vähän köyhä sinänsä kaivas, mutta saataisiin me kuitenkin alkumateriaalia tästä. Mistäs me ollaan tullut ja minne me ollaan menossa? Meillä ei ole nyt niinkun nukkumismateriaalia. Miksi täällä on mopeja tai mitään? Eikö normaalissa kuitenkin pitäisi olla? Onhan tuollakin zombeja. Mä jo mietin, että mikä homma. Mitäs täällä nyt tapahtuu? No. Hei, kato hetken. Vähän protskua siitä, niin. Sitten me tarvitaan puuta. Pitäis ottaa tätä niin. Kummaa puuta messiin. Tarvittais niinkun sänky.
Mikä? Kananmuun. Aivan. Niin näillä ei kato creeperi. Tervetuloa mitä kaveri. Kyllä siis. No. Sitten me mennään ei kato lehmä. Kananmuun. Chomi. Näistä sai nahkaa. Siellä vittu palaa pitäjä. Mitäs tuolla tapahtuu? Noin. Chickenikin tohon noin murrataan. Ja kato, sieltä tulee taas kananmuna. Eikö näistä kananmunista saanut niin kun kasvatettu kanoja? Tai no, se on nyt sinä tyhmä kysymys, kun yleensä niistä pystyy tekemään. Hei. Portaali. Onks täällä niinku melkein valmis portaali? Shisti. Mikäs tää tällään paikkaa? Mun puurilla mä tipahan tonne. Aha, kultakirves. Kulta omena. Sivallus 3. Niin just kun mä teen sen panssarin itselleen. Joo. Kyllä me nää otetaan tavoitteen. Mä en tiedä, täällä on tällaisiakin niinku olemassa. Ei siellä on lampaita. Kyllähän nää nyt tietää. Lampaita. Sitten lähdetään, tää on siis tässä aika hyvää biomeja tehdä kotiin. En tiedä miksi me käytetään kun meillä on miakka. No. Kyllä mä haluaisin noin lihatkin tosta. Noin. Mitäs meidän loput lampaat on? Lampaat. Tulkaa tänne. No. Tuolla on yksi. Mitäs täällä on? Aivan tyhjää täys. Periaatteessa ei voi mä vokkaa vielä tähän. Tehdäänkö mä nyt millä mitäkin? Noin. Sitten nää tulee mulle. Mitä pois siitä? No niin, ja otetaan tästä nyt niinku puuta lisää. Saadaan asuntoa varten materiaalia. Noin. Mulla on oma käsitys sellainen, että mitä mä teen, niin kun otan asunnon. Tuossa olisi hyvä paikka nimittäin tuohon rantaan tehdä se. Mä en osaa enää uida kuule tässä. No, niin täällä on erilaisia kalvojakin tullut niin kun viime näkemästä. Noin. Me tehdään se sänky.
Noin. Pää. Ja niin edespäin. Eiks nää yleensä tarkoita, että täällä olisi niinku... Täällä on vedenä, oi! Täällä olisi niinku veden alla. Tot pitääkin tutkia, jos me saadaan hyvää materiaalia tuolta. Se on nyt joilla valoa, että siellä pitäisi olla valo. Mikä eläintarha? Ei tuolla on pumpkinei. Eikö näitäkin pitänyt jotain väsäämään? Mutta se mihin mä haluan sen talon, niin mä haluan tosta noin sillan. Tehdään se tähän näin. Mutta noin. Se mitä mä nyt tässä teen, niin nukkuma-alusta ensi yönä. Taas yksi isompi. No. Oikeastaan me voitaisiin nähdä tällainen ratkaisu. Eikös meillä ole tot viidakon puulankku? Noin. Otetaan toi pois. Oikeastaan otetaan toikin pois. Sitten otetaan toi pois. Noin. Sitten tohon sänky. Ei, mutta tämä ensimmäinen jakso tätä Let's Playtä päättyy nyt ja jatketaan ensi jaksossa, joka tulee seuraavana. Kiitos kun katsoitte videon. Tilatkaa kanava, kommentoikaa videota, tykätkää videosta ja se on moro.